Tämä video ei ole toteutettu kaupallisessa yhteistyössä. Tänään maistetaan uusi nokkomaku. Meidän uutena nokkomakunahan siis on Stellar Blend. Ananas ja mango staani. Mä oon kuullut, että on hyvää, joten nyt todellakin toivotaan parasta. Nokot on yleensä aika hyviä, mutta katsotaan nyt tämä. Totta kai me otetaan ensin haju. Kyllä tämä mun mielestä niinku ananakselle niinku haiseekin. Mutta nyt se tärkeämpi, eli maku. Täytyy kyllä sanoa, että kyllä tämä ananas tässä niinku maistuu. Ananas ja mango, staani, nokko. Niin kyllä tämä jatkoa menee. Ootteko sitä maistanut tätä nokkoa vielä? Siis mä oon nähnyt paljon arvosteluvideoita tästä ja moni on tykännyt tästä, mutta oot sä, just sä, sinä siellä, oot sä maistanut tätä uutta nokkoa? Pistä vaikka kommentteihin, onks tää mitä kautta 5. Mä annan tälle arvosanan 3,5/5. Ramonade ei mulla vielä voita, se on mulla lista siellä 1. Tää on hyvä vaihtelu. Kyllä mä tykkään. Ei huono. Mitä maistetaan seuraavaksi?